No niin, päivää taas. Mitä kuuluu porukalle? Se on klapaamattu täällä jälleen ja on alkamassa Mortal Save jälleen kerran ja nyt tähän tee yhden niin kuin poikkeuksen ennen kuin mä tulen pelaamaan. Editoria käytin siihen. Se on täällä pihalla ehkä. Painu vittuun saa. Joo, eipä näy vielä ainakaan. Eli otetaanpa nyt sitten modilla tähän pihalle se. Eli nyt puhutaan hiasen niinku ottamista tähän save alkuun. Täällä on autot ja hajosiko? Mitä katsotaanko meillä avaimet tähän? No niin, on hyvä. Eli ihan taloudetta alusta mortaali, mikä viimeksi meni pieleen, kun puki tuli ja kuoltiin siihen pupin siihen. Mikä onkaan se kaide siinä terassin kaitteeseen. Ja nyt sitten otetaan sama homma, mutta otetaan tuo nyt niinku paketti tuohon helpottamaan tätä urakkaa vähän. Taisin mä viimeksi ottaa sen pakettiauton kyllä. Mutta en mä sitä ihan alkuun ottanut kyllä. Tarvitaan työkalupakki, koska otetaan pelikone samalla keikalla. Ja jerrykänny täytetään samalla, vaikka mä en varmaan satsumaan edelleen kauan kassaamassa, mutta niin, sitten mitä muuta. Täältä muuta kirjekuori pitäisi viiä kyllä, joo. Ihan nyt niinku varmuuden vuoksi. Jos nyt tämä save niin menee pitkälle, sitten mä päätän kasata auton, mutta näillä näkyy en ole kasaamassa autoa. Mutta aina hyvä varautua sitten. Ei sitäkin näitä, mitä tapahtuu pelissä aina. Mutta kallista on kyllä taas tämä tilailu. Onneksi itse ei voinut maksamaan niin oikeassa elämässä noita laskuja. Eikä mulla muuta sitten puhutu. Kolmikko on kyyvissä ja lähdetään tuonne kylälle. Oho! Näettekö? Näköjään krapula on tullut tuonne polkimelle. Voi harmi. Ja sitten käyntiin varmuun. Ajetaan suoraan kylälle ja otetaan kauppaostokset tankattaa hiasa ja sitten varmaan ootan hetken. Että menee se kauppa niinku kiinni ja sen jälkeen meikä sitten hyökkää sinne baariin ja ainakin otat se niinku just se baari aukkeen, niin mä pääsen varastamaan sen pelikoneen ilman mitään rikkomatta. Ja tämä on sitten viimeinen tässä Mortali. Jos nyt kuolin, niin en aloita uutta enää jaksa. Jos sen tahalle joku viikon tavon pidi, en jaksanut pelata. Eikä vaan sitten vetämään, palataan tuolla kylällä astiaan. Jos tulee matkalla jotain, niin mä otetaan nekin tuohon samaan, mutta tuskin tulee matsa rauhassa. Tosi varmasti ei kylällä. Ei joo, ensimmäinen ongelma matkalla. Kaatopaikan ristestä on pussi niinku keskellä tietä ilman niinku kuskia. Voitte päätellä mitä on tapahtunut. Silleen tuo vaikea sanoa mitä se on käynyt ennen kuin se on lähtenyt kyyvistä, mutta joo. Kuka jättää pussin keskelle maantietä ja lähtee niinku lätkimään? Onko se tällä kyykkypaskalla? Onko se tuolla? Oh. Lähän nyt tänne lätän, että katsotaanpa niinku mistä kanaa pissii. Miksi sä oot lähtenyt pois niinku pussin kyyvistä? Tuolla se kävelee pois. Mäkin todella tekemään niinku itsemurhaa varmaan. On kyllä kovaa liikennettä, tällä kohan tulee autoja. Tässä nyt pitää olla varovainen, kun Mortal on päälle, mä sitä oikeasti kuolla auto alle. Ei voi, harmiko ei voi maksaa, mä olisin tuossa antanut almuja vähän. Tai ei sitten. Olisin niinku hauttaus tuohon joku luhi osallistunut. Maksamalla pussilipuun. No lähdetään nyt kylällä jatkamaan omaa tässä elämään. Olisi hyvä, että tän peli olisi tullut joskus semmonen kuin hinauspalvelu. Mutta tuli tuolla taas sen niinku kuittaus, niin olisiko joku niinku hinaus niinku liike tulla tänne kylälle. Joka sitten käy hinnaamassa tuon niinku ruhoon tuota tieltä pois. Jonnekin varikolle sitten veis sen. Mä nyt pelottaa, kun aina tulee vasta auto, niin mä aina pelkän sen jäi mun kaistalla. Mä joku pelko tullut päälle. Tästä mä oon tässä niinku viikon jälkeen niin tosissaan tää pelaamassa, että jokaista niinku liikettä pelkään tänne. Nyt se ainakin tavallaan eniten jännittää, mikä on pelikoneen rahaa summa. Ja mikä on se sakko, mitä sitä tulee, kun mä tohoillan sen kanssa. Viime Mortali päättyi siihen, kun mä etin varastaa, niin mä kuolin sen takia. En varmaan voi tämä kerta ainakaan hurmiin kyllä mennä.
Niin kuin sanotaan radionkin säät tässä maalla. Enpä kyllä nyt säädä, kun mä ajan kohta me mehtää. Nyt on aikaa säättää. No niin, Teemu mainos heti. Hyvää päivää, hyvää päivää! Tervetuloa Teemon kaupalle, ei tullut kamisa autopassa. Kuusi viis, onpa kallis. Ei tule kauppoja kuule äijä. Vaikka mä saman ton niinku firman niinku liikkeessä tilasin tuolla nyt niinku kaikki mitä se mainosti. Oho. Oi, vittu, ei näin, hyi. Lopeta peli. Nyt tän kattaan tälle langattomasti, koska muuten pukittaa tuo peli. En ota nyt niinku mitään riskejä tässä. No nyt tää on ihan täytteen, niin ei tarvii tankkalle joka jaksossa tää. Noi. Nyt lähdetään soppailemaan. Muuten oli tänään tullut päivitys muuten. Silloin kun mä tein sen päivitysvideon, muistatteko? Mä ajattelin, että näytän, täällä on tämmönen uusi tie. Tämä on vissi uusi tämä tie. Ainakin kun laittoi kommenttamaan uusi, että olisi täällä niinku täällä tämä olisi uusi tämä tie. Niinku tässä nyt pääsisi niinku menemään tästä jätelatoksen ympäri. Ei oo mitään hyötyä, mutta no vissi viimeksi, missä sitä on tänne joku lato tullut. Tai tää on tullut tie tähän. Mutta en mä muista, oliko tämä varasto tässä ennen. Taisi olla kyllä. Teillä muuta on sitten uutta. Ehkä on tuo varasto uusi, ehkä ei. Sillä ei oo mitään väliä, onko se uusi vai ei. Mä en yhtään mitään sä ladolla tee. Katos päivä, no mitäpä laitetaan? No, laitetaanpa pullo jaloviina ja asbestihanskat. Oisko vittää? Ainakin tarvittaa sokeria, pari pakettia hiivaa, maitoa, muutama litro sevottaan pulloa, pari kalia, no kolme ainakin nui. Makkaraa, täyvät lastit sitten, rööki. Otetaan se tuo, tuosta nui läpäällä, tuo monesta tarvittaa ehkulamppua. Laita vaan pupuja, kun mä tulen sitten vierailemaan sinne Meitselin kanssa. Kello on po 7, niin joo. Otetaan kamat kyytiin pelisavetukseen ja sitten päästään ryöstämään reeti pokka siltä pois. Lähetään myös tartua valmiiksi pupi eteen samalla. Joo, kiitoksia. Kiitoksia vaan äijälle. Joo, samoin sinne vaan. Tididididiii. Tuleeko ovestaa? Eipä tullu. Eikä nyt oo kolme koppaa riitä. Ja sitten mä jerrykannu jää tänne, hirekkuri piti palauttaa, niin joo. Mä en oo vaan mennyt niinku... Oon jättänyt alta pois, jos tulee pelattua tätä pitkää eikä kuole. On kyllä aika jännä niinku tuo mainostuksen ajoitus. Tosi niinku jännä. Mä just tiputan kirjekori, missä on kaikki niinku nuo tilaukset, mitä sieltä tuolla luettelee. Tulee niinku mieli nykypäivä, kun vaikka netissä vaikka menette vaikka googlettamaan vaikka... Sanotaanko nyt esimerkiksi vaikka menette tulle niinku googlettamaan vaikka... Karkkipussia, sanotaanko näitä vaikka jotain autorattia. Sitten tehdään vaikka puoli tuntia googlettelette kaikkia juttuja. Sitten vaikka viikon päästä ihmettelee, miksi teille tuleekaan mainoksia näistä rateista. Niin vähän sama homma täällä nyt kylällä on. Ihan niinku just niinku sairasta touhaa, mutta joo. Tähän kuuli viimeksi. Osuu tuo, taisi ovipu kiittää tuonne, että menisi ilman ja kuoli. Niinku vaan äkkiä save tähän. Mä käyn, tässä on turha savettaa. Nyt halutaan vaan savettaa, että saa aikaa. Mulla on savettaa niinku mitään edistymistä, jos mä nyt kuolen, niin... Kaikkien menee kuitenkin kaivoon. Ja nyt
nyt saa omassa päässä veikata, mikä on pelikoneen loppusumma, mitä se antaa. Mä veikkaan, että 7782, joo. Se on minun veikkaus tästä. Ja veikkaus on lisäveikkaus, että lasi hajoo. Ja auto häviää, tuosta niinku lasi hajoo, mutta tässä ottaa auto takaisin. Vittu, kun se häviää aina se auto pois. Vähän nyt ärsyttää. Onko nyt tässä niinku tankki? Katsotaanpa, onko tankki tyhjentynyt. Ei sentään, ei mitään sitten. Jos se nyt häviää, niin pitää ottaa tuolla morilla takaisin. Ei se on niinku iso ongelma oo. Paitsi että mä kamatan vielä tänne laatteelle sitten tämän maahan. Työkalut jää tuohon maahan, niitä tarvittaan. Oho! Auto tulille, niin laitetaan tuohon valmiiksi asemiin tuo. Nyt jos niinku tavallaan järkevi odottaa, että menee pupi kiinni, että tuo ovi auki. Mutta nyt jaksa tällä 8-6 tuntia odottaa oikein, se ei ole mitään järkeä. Miten se nyt pakitti tuli vinnoon tuo? No niin, nyt on hyvä. Otetaan valmiiksi tuo meiseli kätöiseen tuolta pakista noin. Ja sitten, eikö mennäpä tämän täältä kautta muuten, tästä laitetaan nyt tämä kiinni. Ei tuohon vaan, tässä on se toinen kohta kiinni. Tuolla se vilahti. No niin, sitten pitäisi olla kalakopalla kääntää tuo pelikone vaan irti, niin se on sitten siinä. Katsotaanpa lähtee, kun nyt Teemo näkee, niin tulee 3 000 sakkoa tästä. Se on niinku instana. Lasihan, jos on taas 3 000. Miksei irtoa? Minnekä se mun kaljakoppakki katos? Eikö se perään mun kaljakoppaan tuo pelikone? Vai tippuuko se tänne? Eikö se tuolla välissä? Oho. Eikö se nyt lähde pois? Tälle otettu pois. Onko se lähtenyt tuosta sen sitä irti, kun se on heilahtanut? Irtohan nyt reetipokka, tulee nyt pois sieltä. Päästään kotiin ja niin laitetaan kolikkoja reikkää. No, ajetaan sitä autolla kun ei lähde. Nyt pitää tosi varovasti, että tähän ei ole tuo ikkuna oikeesti. No ei se liiku tälläkään. Jaahas, jaahas, mielenkiintoista. Pientä säätöä luvassa. No nyt se lähti. Ui vittu, tuli läheltä ikkunaa. Äkkiä tuo naru pois, ennen kuin pukittaa. No niin, nyt on pelikone meijä. Teemo laskuttaa 3 000, joten se vähän kämpelättää, saanko voittoa vai ei. Hei. No nyt on kädessä meisseli. Mitä Teemo veikkaa, että paljon saadaan rahaa tästä pelikoneesta? Ei tähän jotta, mä veikkasin 7782. Hei, eikö tää voi varastaa? Mitä? Pitääkö se veikkaa, että tämä pelikone kantaa ulos? Ei voi olla. Mut on niinku joku se vialle. Mennään nyt sitä ikkunasta pois. Nyt on kriittinen tässä oikeasti hetki. Nyt ei oo enää hyvää. Viihän sitten koko pelikone pois, kun ei... Ei vittu! No niin. Voi vittu, kun sulla ikkunat on jostain saatana... muovista tehty tai jostain... kivistä tehty saakeli, kun ne hajoo heti kun kääntää. No niin, kiitokset. On 6 000 sakkoa jo. Nyt ollaan sitä ihan siinä, että tuleeko voittoa. Mä chanssi siihen, että tulee voitto, niin on varmaan joku 40% enää. No ihan nyt. Reetipokka. Tämä on mukaan, että aukes tuo kone ees. Nyt se aukki, okei. Okay. Eli 2,2 000 on lähtö. Laitahan Teemu nyt laskin laulamaan, katsotaan. Tämä on niinku tämmönen niinku ystävällinen ryöstö.
ojettaan se ryöstöhomma, mutta ei tehdä ketään niinku, tai ei tehdä kenellekään niinku silleen pahaa. Ollaan kuitenkin ryöstettävän kanssa hyvää pataa tässä. Otetaan sakot vastaan. Ollaan niinku tämmönen herrasmies varas tässä nytte. Ensimmäinen tonni on kohta vasta tullut. Ensimmäinen tonni, mutta muista kätevä, että saa 6 tonnia, että ollaan edes omillaan, niin... Ai, on paha tilanne. Pitäisi niinku 8,2 tonnia saa, sen jälkeen on niin kaikki plussaa siitä. On aika niinku härski nyt tämä... Ikkunan rikkominen on niin kallis niinku lysti. Ja ryöstö... Sakko ei oo niin paha, aina et kuitenkin sitten voi tulla tyyliin. On vasta pari tonnia saatu. Sellainen kutina on tuolla oikeassa kiveksessä, että... Jäähän tappiolle, tai sitten tulee just joku pari sataa voittoa. Me tehtiin tavallaan turha työ tässä pelikoneessa sitten. Kolme tonnia lähenee. Se on varmaan aika lailla minimi mitä voi saada. Ja Teemu niin kun näette laskee käällä tuolle taputtaa. Se laskee sataista ne laskee tuolla tavalla. Nyt ollaan kohta vasta 400 tonnissa. Eli nyt tilanne, ketkä jossain matiikkaa tai haluaa laskea, niin ollaan meillä 2 tonnia tällä kertaa tappiolla. Ei vittu. Se meni kiinni. Luukku on kiinni, omaiset on nähneet. Täältä ei vissiin näy tämän kiinni, joo, mutta... Mutta nyt kun sä vähän laskeskelee minun lyhyellä matiikalla, niin... Laskun jälkeen meidän loppusumma on 3-400 markkaa, mitä meille jää tämän kaupparisuudellekin rahaa. Nyt voi kun siellä joku vörtti. 1900 markkaa tappioo. No oli ainakin hauskaa. Hetken aikaa. Saa jännittää, tuleeko voitto vai ei. Mutta aina ei voi voittaa. Vaikka nyt veikkaus mahdollista, että suomalainen voittaa aina, mutta ei voittaa. Tästä tämä joku mulaatti tai semmonen niinku... Mä tuli vähän huono sana, mutta mikä se sana olisi semmonen niinku... Ei, mikä? Emme tossa sanoo. Ei ulkomaalle vaan semmonen niinku... Eikä maahanmuuttajakaan. Mikä se nyt sana on? En tiedä, mutta kuitenkin semmonen ulkopuolinen on tällä... Tietämättäni... Niin en oo suomalainen semmonen niinku sana. Että vanhemmat väittää, että tämä on Suomesta. Suomalainen, mutta tästä mä en kuitenkaan oo suomalainen. Ymmärrettekö? Ette varmaan ymmärrä mitään, mutta joo. No ei jaksa katsoa sun naamaa. Varmaan poispäin täältä. Tässä mä jäntän kyllä tähän kylälle, että en mä jaksa tässä mihinkään lähtee. Otetaan Teemosta kuvaa. Noin. Noin. Kiitoksia eka jaksosta. Ensi jakso on niin lähettänyt olemaan haavoja tuonne... tuonne kotipuolelle ja... Katsotaan, jos laittaa saunan tulleen. Siis päälle, ei silleen liekkeihin. Muuten niin... En jakso varmaankaan rentoa, ruvetaan miettiä mitä tehdään sitten pitkällä aikavälillä. Nyt tässä on tavallaan helppo ottaa restartti. Ja toivoa parempaa tuuria tuon ryöstön kanssa, mutta niin... Enpä nyt ota, mutta tuossa on kaikille niinku hyvä tippi, jos haluatte aloittaa uuden saven, niin... Heti kylälle... pelikunnan ryöstöön. Jos ette tappele, ottakaa alusta kaikki. Tuosta voi jopa niinku alkuun saa 10 tonnin alkukassan, niin se on aika kovaa. Päät yli nuo tuninkosat heti ilmaiseksi sieltä, kun tilaan. Joo, palataan. Tässä joku päivä taas on. Kiitoksia ja hei hei.